3 tärkeintä syytä, miksi me tehdään opinnäytetyö. Musta tuntuu, että ekaksi sulle tulee mieleen, kun kysytään, että no miksi tehdään opinnäytetyö, on se, että jotta me valmistutaan. No se on ihan hyvä syy, mutta nyt mä haluan esitellä sulle 3 syytä, joiden ymmärtäminen tai oivaltaminen ja nimenomaan sen näkeminen, että miten nämä fakta tai syyt pätee sun omassa elämässä, sun omassa opparissa, voi auttaa sua valmistua, plus tekee sen opparin ylipäätään helpommin ja hauskemmin. Ensimmäinen ja tärkein syy on se, että mikä pitäisi pitää mielessä, on se, että se opin näytettyä, siinä eka sana on se opin. Siksi, että ideana, että sä opit jotain uutta, kun sä teet sen opinnäytetyön ja sitten myös kerrot muille eteenpäin sen, mitä sä oot siitä oppinut. Eli ensimmäinen tietenkin on se, että mitä sä opit, tai ainakin opit on se, että mikä on tämä tutkimuksen sisältö. Sä lähdet selvittämään jotain asiaa, jota ei vielä tiedetä ja jota ei tavallaan voida tietää varmuudella muuten kuin sen sun tutkimuksen kautta. Eikö niin? Mutta toinen asia, mihin mä oon törmännyt, on se, että monesti opiskelijat jotenkin ajattelee, että kun ne lähtee tekemään opinnäytetyötä, että niiden pitäisi ikään kuin tietää jo kaikki ja osata jo tehdä se opinnäytetyö. Ei. Kyllä mä itse ohjaan opinnäytetöitä ihan virallisesti Aalto-yliopistoon ja sitten mun opinnäytetyökurssin kautta autan niitä opinnäytetyökurssilaisia tekemään opinnäytetyötä. Ja mä aina yritän niin kuin muistuttaa sen ja muistaa myös itse sen, kun alan ohjata jotain uutta ihmistä, on se, että jos et sä ole tehnyt ennen opinnäytetyötä, niin ethän sä vielä osaa, etkä tiedä, miten se tehdään. Ja sen takia on myös tärkeää, että olla itselleen niin kuin tavallaan armollinen ja ymmärtää sitä, että sä oot myös nyt oppimassa sitä opinnäytetyön tekemistä. Ja siinä voi tulla virheitä, joudut selvittelemään asioita. Sun pitää myös kysyä, jos sä et tiedä, miten joku tehdään, niin sit sä kysyt ohjaajalta. Tai jos sä oot mun opinnäytetyökurssilla, voit tulla kysyä multa lauantai-aamuisin, että hei, mites nyt en ymmärrä, miten tämä kandeisi tehdä. Mutta se on tärkeää pitää, että se oppiminen on siinä opinnäytetyön prosessin aikana, niin se on niinku se yksi niinku olennaisimmista asioista. No sitten toinen pointti on se, että tarkoituksena myös, että sä näytät, että sä osaat tehdä opparin. Ja täällä me viittaa enemmän siihen, että se on opin näyte. Se on näyte siitä, että osaan tehdä nyt opinnäytetyön siellä lopuksi. Että siellä alussa saa, mutta sitten kun sä oot oppinut sen koko prosessin ajan, niin siellä lopuksi se sun opinnäytetyö, kirjallinen opinnäytetyö on näyte siitä, että opin nämä asiat, jotka tutkimuksellani niin kuin selvitin, mutta myös, että osaan tehdä tämän opinnäytetyön. Ja tämä on silleen hyvä pitää mielessä, varsinkin jos sulla on vähän sellaista täydellisyyden tavoittelun taipumusta, tai että yrität jotenkin aina ajatella, että nyt tämän opparin pitää olla jotenkin niin kuin elämää suurempi, sillä pitää jotenkin muuttaa kaikkia, tehdä kaikkia ihmeellisiä asioita. Ei, sillä pitää vaan näyttää, se on niin kuin pohjimmiltaan kuitenkin sen tärkeimpiä tehtäviä koulun näkökulmasta on näyttää, että joo, sä teit tämän tutkimuksen, teit sen oikeaoppisesti niin kuin pitikin tehdä ja nyt sä osaat kirjoittaa opinnäytetyön. Ja sitä kautta niin kuin vähän laskee sitä omaa tavoitetasoa, että ei se opinnäytetyön tehtävä ei ole, koska se on oppityönäyte, niin sen tarkoitus ei ole olla se, joka sitten niin kuin voittaa Nobel-palkintoja ja ratkaisee syövän ja muuttaa kaiken. Ei, vaan se, että se on paljon pienempi niin kuin koko luokassa verrattuna sitten siihen, että lähdetään tekemään jotain oikeaa tutkimusta sen jälkeen, kun ollaan jo kokeneita ammattitutkijoita. Eikö niin? Ja sitten se 3. pointti on se, että siinä nimessä on opin, näyte ja työ. Toisaalta se voi ajatella niin, että opinnäytetyön tekeminen, kyllä se vaatii sitä työtä. Se ei itsessään, mä ajattelen, että opinnäytetyön tekeminen on tosi yksinkertaista, mutta kun sä tiedät, mitä sä teet, sä seuraat tiettyjä askeleita ja sitten ne läpikäymällä, niin sä saat se opinnäytetyön tehtyä. Mutta tietenkin se on työlästä, jos sä joudut joudut lukemaan tutkimuksia ja joudut ehkä tekemään jotain tutkimuksia ja näin edespäin. Mutta ehkä vielä painottaisin enemmän sitä, että se idea on kyllä se, että sen pitäisi niin kun valmistaa sua sinne työelämään. Se voi olla sun työnäytteenä toimia joissain tapauksissa, mutta myös se, että sillä pitäisi olla joku linkki siihen työelämään. Että sä et tutki sitä vaan sen takia, että se on jotenkin, että sain nyt valmistuttua, vaan kun sä lähdet miettimään, että mistä aiheesta mä sen teen, miten mä sen teen ja myös, että vaikka kenen kanssa mä sen teen, niin ala miettiä jo siihen heti alussa sitä työelämää. Ja yksi ovela tapa esimerkiksi päästä johonkin sua kiinnostavaan firmaan on se, että sä meetkin tarjoaa sinne, että hei, voisimme tulla tekemään teille opinnäytetyön, olisiko joku aihe, josta voisin tehdä opinnäytetyön. Ja sitten yhtäkkiä sä tuut tutuksi niille ihmisille, verkostoidut ja sitä kautta voit sitten päästä siihen firmaan töihin. Tai vaikka vaan käyt haastattelemaan yhtenä henkilönä jotain tyyppiä, jos sä ajattelet, että tolle mä haluaisin päästä töihin, niin sitten otat sen sille ovelasti, mulla on tällainen kyselytutkimus ja menet sitten haastattelututkimus ja sitten käyt haastattelemaan sitä ja teet ehkä hyvän vaikutuksen ja pääset töihin myöhemmin tai ainakin verkostoidut niin, että sulla on mahdollisuus päästä sinne. Mutta mä muistutan, että se on tosiaan opinnäytetyö. Eli
Sä opit uusia asioita, sä näytät, mitä sä oot oppinut, ja sitten myös parhaimmillaan se valmistaa sua työelämään. Jos sä haluat lisää tietoa tästä opparin tekemisestä, jos susta tuntuu, että se opparin tekeminen ei ole niin yksinkertaista, mitä helvettiä Manninen, niin tsekkaa mun opparikurssi.fi. Eli mulla on tämmöinen maksullinen opparikurssi, maksaa 4,90 eli alle 50, ja siihen sisältyy varsinaisesti opparikurssimateriaalien lisäksi myös esimerkiksi se, että joka lauantai sä voit tulla kyselemään multa Zoom-puheluun apua ja neuvoja ja vinkkejä mistä tahansa oppariin liittyvästä aiheesta. Ainakin toistaiseksi aina on löytynyt joku vastaus ja ihan oikeitakin vastauksia. Ja ihmiset, jotka on käynyt tämän kurssin, niin monet sanoo sille, että he ei tiedä, olisiko he ikinä valmistunut ilman tätä kurssia. Että siellä sä, niin kuin, ja sitten siellä myös opetetaan, että miten sä voit esimerkiksi tekoälyn avulla tehdä sitä opparia vähän tehokkaammin ja hauskemmin ja helpommin. Mutta kuitenkin eettisesti oikein. Mutta tsekkaa se opparikurssi.fi, jos sulla on nyt oppari, alkaa stressata ja painaa päälle. Mä lupaan, että sulle tulee parempi fiilis. Ja tämän kurssin avulla sä ihan oikeasti pystyt valmistumaan ilman, että se on sellaista itkua ja hammasten kiristystä.